오, 하이. Mihin sä pyrit? Maija pyrkii pois tuolista. Tässä on nää kaksi höpönassua. Niin niin. Kirmaa sua. Yks näkee ruokaa. Jump onto the train. Onko hyvä? Nope.
You weren't even here. Well, we just have to get her out. Cut her out. Who's Warner? Yeah. 0-4. Fine. Fine already.